Nyt toi meikäläisen bonus, Rice. Kattoo. Rice bonus tuli sieltä. Hehe. Tässä vaan tarvitaan paljon wildeja. Tai siis silleen, että sä keräilit wildeja. Niin se maksaa. Oho. Nyt tulee niinku wildeja sit. Nyt tulee sit niinku wildeja. Herra estä, se saattaa maksaa. Pistä näistä ihan äänet päin, mä oon kuunnella. Tää saattaa sit maksaa, nyt on niinku 9 jo. Nyt se niinku... Mitä? Hemmetti. Tää on paljon varmaan. Mega voitto. €67. Okei, okay, okei. Okay. Kelpaa. Lupaavalta. Siinä on yksi semmonen palkki. Ei. Eikö tule noit vähän wildeja? Joo, tosta tulee vähän. Onks karka lähellä? Kyllä se vähän. Vähän maistelee siellä jo. Pikkuhiljaa. Wildi. No toi käy. Tuli karka. Kato tuhoaminen. Ja nyt tulee karka. Eikö se näin mene timpahiin? Sit se karka tohon. Eiku vittu. Ei tullutkaan. Eiku tuliko? En mä tiedä. Sijat, joo. Sit tohon keskelle. Siihen keskelle se jätti kokoinen karka. Ei mä tiedä, kun sit vähän tuli tai... No, nyt... nyt lisää tohon keskelle. Nyt! Eiku. 75€, okei, okay, joo, joo. Nyt on pieni. No, 117€. Pistä 90 sentin panoksen. Näin alkuun, niin katsotaan, millä päät. Voi jumalauta, jos tulee kaspi, niin vaidi sitten. Vielä on mahdollisuus tulla vaidi. Eka spinni. No se tuli vähän huonoa paikkaa. Eikö nyt tuli ja se jää tohon noin. Okei, okay, quick spinning pelit. Okei, okay, okei. Okay. No hei. Melkein 100€. Eikö? Melkein. Ilmanen. Taas meni yli. No niin, sieltä kato. Nää quick spinning pelit on niinku räjähtää. Se ottaa sitä kauan. No niin. Iskäs karhu, kaksi valdia. Kaksi vielä, yksi vielä. No niin, ja karhu. No, 30, 40. 30. Melkein 30 yhteensä. Ai vielä yksi. No niin, lisää vaan. Yksi vielä. No perhana. 30 taas saa. Mennään sitä spinionissa ihan just. Mulla on semmonen kutina, että pari tälleen. Sitten se iskee se bonari. Sabaton on joku meemi, että se kuuntelee sen biisen, niin sitten tulee bonari. Sitten tulee bonari. Vittu, se meni yli. Nyt sitten tulee bonari. Yes. Noi. Nyt on kaikki vaihdeta. Tai kaikki noin vaihdetaan pitää plus 2 spinniä. Nyt iso. Let's go. Mika spini, 100x kumminkin tuli jo, tai 100€ tuli. Nyt tuli suuri voitto. Hyvä. Vika, nyt hullu. 200, eikö päästä mun 200€. Sitten 200€. Come on! Ja tosiaan, jos teille tili tänne Twin Casinolle, niin
Mun kutsulin kautta ne voitte tehdä tilinä, saatte 20 frisbeen niin Starburstia ilman teettömän talletusta. Ja bonari, heti kun mä aloin vähän sellauttaa itseäni. Kun teette tilia näin, niin tuette melkein sen toimintaa. Jos talletatte, niin tuette mun toimintaa vähän enemmän. Jos taisi vielä vähän hyvää päällä. Noni, nyt anna toinen edes. Sit vaan tyytyväinen. Toinen. Respinni. Come on! Come on! Vittu, yes! Anteeksi mä huudan, mut... Tää on helvetisti. Arvaa mikä biisi meillä soi! Se on vittu Sabato mikä tää soi! 325 euroa vielä spinne. Iske. Oho, sori Mikki. Mä en tiedä onks me vielä yksi tota spin jälleen vai mitä tässä on niinku homma juttu. Onks vielä? Ei. 487 euroa. Pistää tässä oikein musiikit päälle. Eli nyt jatkuu tosta summasta. Oh my god. Eli 1, 2 vai 3? Nyt mennään kakkosella. Toi. Come on. Selvittiin. 4, 5 vai 6? 4, 5 vai 6? Nelosella mennään. Selvittiin, mitä helvettiin. Meillä on vielä 3 elämää jäljellä. Jerppe, 7. Mennään Iiro 9. Ei se mitään, meillä on vielä elämää jäljellä. 8. Aha, hyppäs tänne asti. Okei. Okay. Eli 2 elämää jäljellä. Nyt... 1, 2 vai 3? Eli 1, 2 vai 3 näistä avaimista. Meillä on 2 kertaa yritetään. 2 kertaa saa yrittää. Eli mennään kakkonen. Jos se on nyt oikein, niin sitten Ei, meillä on vielä 1 elämä jäljellä. Eli... tämä... Mennään tämän viimeisen. Jerppe, jos tää on oikein, kun mä lautan, mä rakastan sen Jerppe. Yes! Yes! Jerppe, mä rakastan sua. 560. Nyt! Anna seiskat! Anna saatana! Yes! Nyt kymppiäks! Sori mä huusin. Nyt, oho, kymppiäks. Ei vittu! Et sä tee tota mulle. Tääkin on ihan hyvä määrä. Herra jestas. Vittu. Oh. 250. Fyh, mulla auto se oli jo lähellä se. Paarit. Yes! Jos se nyt tulisi 10x. 3x. Come on! Mikä vittu mua vaivaa näiden slottien kanssa? Mempeli jako tuli, juu. Ja sit on aina kaikki siellä, hei! Se Andy pyrkii voittaa tästä vittu Firejokerista. Me pelaa säkin sitä ja tälle ja näin. Mä olin niinku, mitä helvetti. Kiitti vaan. Kiitti ehdotuksesta. Et uskalla sitä sanoa Firejokeri. Kaikki sanoo, että tää on paskan peli ja näin. Nyt se on hyvä päällä. Vittu 3 000 pikkuhiljaa ollaan. No en tiiä mut. Jumalauta.
Tehdään yksi tosi typerä temppu. Tosta noin, 10 vanoksia. 6 kertaa painetaan menemään. Let's go. Nää menee nopeasti, mutta nyt sitten ei voi mitään. Uskypä. La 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 la. 3-5. Ui, se pilkahti se. Nyt on toinen. Toinen. Sticky valdi. Jes, anna vielä yhden mahdollisuuden. Jes! Ei vittu! Ei vittu! Jumalauta! Jumala vitun lauta! Vielä yksi tohon vittun keskellä. €1,250 vittu euroa nyt palasena.